Heipä hei arvoisa videon katsoja. Joo, mulla on taas pitkästä aikaa niin sanottu kihti. Ja tää kihti on aiheuttanut sen, että mä oon tällä hetkellä 4. päivää sairaslomalla. Mulla on vasemmassa jalassa kihti. Mä en oikeastaan pysty tekemään mitään. Siis mä en vaan pysty. Se kipu on aivan järjetön. Se meinaa viedä tajun, kun se iskee. Siis se on nyt helpottanut, kun mä oon alkanut ottaa taas kihtilääkettä. Mä sain sitä. Tai mulla oli vielä vanhaa jäljellä. Ja sit mä voin hakea lisää, kun noi loppuu. Mutta ne ei oo ihan heti loppumassa onneksi. Mut joka tapauksessa mulla on nyt paha. Paha kihti tuossa vasemmassa jalassa, varpaassa ja sitten on niinku kanssa nilkassa, että se niinku on kahdessa kohtaa samaan aikaan. Ja tota jalkaa ei oikein voi yhdessä paikassa edelleenkään pitää hirveän kauan, että mun pitää koko ajan liikuttaa sitä ja sitten se ei saa oikein olla missään niinku semmoisessa kohtaa, että se niinku painaa. Et niinku, nyt kun mä makaan sängyllä, niin mä en voi laittaa sillä, että varvas osuu tavallaan sänkyyn, vaan se pitää silleen niinku jotenkin vinossa se jalka ja sitä pitää liikuttaa koko ajan, että yritäpä nukkua siinä sitten. No, sit mä oon saanut lääkettä siihen, niin tota, oikeastaan mä en oikein tiedä sitä, että saanko mä nukuttua siksi, koska se lääke väsyttää, vai siksi, kun mulla on niin paljon univelkaa, että heti kun tuo jalka helpottaa sen lääkkeen avulla, niin mä saan nukuttua pari tuntia. Sit mä herään ikään kuin semmoiseen suonenvetoon, tai se tuntuu suonenvedolta tavallaan siinä unessa. Ja sitten kun se suonenveto tulee, niin mä herään siihen. Ja se niinku, siis heti kun mä tavallaan nostan jalan, niin sit se niinku suostuu rauhoittumaan siitä. Mun pitää niinku aina äkkiä nostaa se jalka, vaihtaa asentoa. Sit se antaa olla vähän aikaa rauhassa. Ja sit kun mä oon saamassa just uudelleen unta, niin eiköhän se sieltä tuu taas. Sitten täytyy ottaa lääke ihan sen takia vaan, että mä saisin nukkua edes pari tuntia lisää. Ja sit mä nukahdan, mä herään tunnin, parin tunnin päästä, mä oon ihan lääketokkuroissa. Menee just vähän silleen, niin kuin, että ajantaju on kokonaan kadonnut. Mä en tiedä, onko yö, aamu, päivä, ilta. Ja ihan siis, tää on ollut tää viikko aivan järjetöntä ton kivun takia. No nyt, tänään sitten, nyt on torstai aamupäivä. Se on helpottanut, mä pääsin jopa peseytymään, pääsin suihkuun, mikä on niin kuin ihan mieletön tunne. Ja sit mä jäädytin tota jalkaa siinä suihkun jälkeen jonkun aikaa. Istuin pytyllä ja jääkylmää vettä suihkutin tohon. Ja se auttoi tosi paljon, että se vei turvotusta pois vähäksi aikaa. Ja sit kun mä tulin sieltä pois, niin mä kokeilin laittaa sukan jalkaa. Ja se onnistui nyt ekaa kertaa koko viikkona. Ja mä sain sukan jalkaa. Ja sit mä yritin laittaa kengän jalkaa. Mä en muuten laittanut, niin kuin mä en ole pukenut vielä edes. Mut mä laitoin tosiaan yritin sit laittaa kenkää jalkaa ihan testimielessä. Sitä ei onnistunut, että kenkä ei niin kuin tavallaan mahtunut sinne, että se on vieläkin niin turvoksissa toi jalka, että se on sitä varpaan päältä turvoksissa ikään kuin. Tai siitä nivelen kohtaa, että niin kuin se on tosi niin kuin jännästi silleen turvoksissa. Mutta sitä ei vielä onnistunut laittaa. Et niinku sukka meni ja sukan sai poiskin ihan okei. Mutta kenkää se ei vaan niinku mahu. Että mun pitäisi olla pari kokoa isompi kenkä, niin varmaan sit menisi. Mutta joo, ei voi vielä kuvitella sitä, että mä olisin lähtenyt töihin. Että kun ei sitä kenkää saa jalkaa, kun meinaa oikeasti taju mennä siinä kivussa. Tämä on ihan tähän käsittämätöntä ja sitten just ärsyttää, että työt seisoo. Siellä on tärkeitä töitä tällä hetkellä. Minkäs teet sillä hetkellä, kun tämä tulee, niin se lamaannuttaa mut niin totaalisesti. Tämä on ihan sama kuin tuo mun selkä jumi.
jos mulla selkäjumi tulee, niin mulla ei ole mitään mahdollisuuksia päästä silloin mihinkään. Että tää nyt on siinä mielessä parempi tavallaan niistä kahdesta, että mä voin ainakin niin kuin toisella jalalla vaikka pomppia, sitten mä pääsen vessaan aina muuta helpommin. Selkäjumin aikana ollaan kirjaimellisesti jumissa siinä, missä se alkoi. Silloin mä oon niin kuin ihan niin kuin muiden avun, niin kuin, että silloin mä tarvitsen muita siihen, että kun se selkäjumi tulee. Silloin ei liikuta, ei nousta sängystä eikä mitään, mutta tässä nyt vielä voi, niin kuin, tässä on vähän mobiilimpi kuitenkin kuin siinä kohtaa. Ja sitten on just silleen, niin kuin, että tällä hetkellä toi, niin kuin, se on kipeä, jos se niin kuin, antaa just nimenomaan levätä yhdessä paikassa pitkään. Mutta nyt siinä ei ole sitä jatkuvaa kipua. Se kipu, miten se tulee, niin se tulee silleen aaltoilevasti. Että se alkaa silleen, se pahenee, vaan sitten se lähtee laskuun taas. Sitten se nousee taas se kipu. Se on ihan järjetöntä. Mutta niin se helpottaa aina silleen, heti kun mä liikutan jalkaa ja sitten annan sen olla siinä kohtaa, niin sitten se helpottaa. Mutta ei muuten. Tää on aikamoista tällä kertaa tai tällä hetkellä. Että mä en muista, onko mulla ollut vielä niin kuin työsuhteiden aikana tämmöistä, että mä niin kuin olen melkein viikon poissa töistä sen takia, että mulla on kiihti. En muista, että olisi ollut, että ainakaan se olisi kestänyt näin pitkään. Mutta on ihan ei tämä nyt ihan jatkuva kuitenkaan ole, että ehkä kerran vuoteen tai pari kertaa vuodessa tämä tulee. No nyt tämä tuli just niin ilkeäseen aikaan, että mä periaatteessa olin jo pääsemässä tästä niin kuin hulluimmasta kiireestä pois, että oli hommat saatu valmiiksi hyvin pitkälle. Ja oli vaan muutama homma. No nyt sinne on taas kerääntynyt hommia. Että kiire jatkuu töissä heti kun mä sinne pääsin. Ja on tää niinku aikamoista, että on fyysisesti paha ja henkisesti sit justiin tämän takia, että on se paine siellä, että juman kautta, että on töitä ja nyt kaikki asiat seisoo. No onneksi siellä niinku tavallaan juoksevia juttuja, niin pystytään tekemään, että siellä on niinku oma ryhmä sille tavallaan, niin kuin, mutta tämä oli vähän, että mun homma on helpottaa heidän työtään, mutta no, minkä sille voi, kun näin käy. Et just tämmönen tulee ja jalkaan tavallaan pois pelistä. Niin, meni muuten poikki tuossa, noin tässä on taas tämä vanhanaikainen, että laite kuumeneen lopettaa kuvaamisen, mutta siis minkä sille tosiaan voi, jos tämmönen tulee, niin se ihan, mä en pysty liikkumaan mihinkään. Mulla on sielläkin, kun mä pääsen välillä koneelle, niin mä periaatteessa voisin tehdä töitä siinä. Mut käytännössä se tarkoittaa sitä, että mä en pysty keskittyä. Koska se kipu tulee aaltoilevasti, niin mä en pysty tekemään mitään, mihin niinku tarvii tarkkuutta tai keskittymistä, koska se kipu on niin voimakas ja häiritsevä, että mä en vaan voi. Meillä on tiiviiverit käytössä, niin voin ottaa yhteyksiä ongelmakoneisiin ja näin poispäin, mutta sitten kun se yhteys on siinä, niin mä odotan, että no kyllä tämä kipu lähtee, mutta en mä pysty tekemään sitä työtä. Mä en pysty. Se on ihan puhtaasti mahdotonta. Niin, tämä ei ole tosiaankaan ollut mitään nautintoa, tämä niin kuin mä tuossa sanoin, että tuonne työpaikkaan viestitin just sitä, että ei tämä mitään lomaa tosiaan mulla ole ollut. Että tässä ollaan niin kuin älyttömissä kivuissa ja sitten siinä lääketokkurassa justiin, että kun mä herään, niin mä en tiedä, niin kuin kaikki pyörii ja mä tiedän niin kuin oikeasti, että mitä kello on tai missä ollaan päivän rytmissä, että onko mitä kello ja siis onko ilta aamu, mikä on. Kauan mä oon nukkunut ja kaikkea, että se on niin kuin ihan älytöntä. Ja nyt kun tämä kipu on ollut niin valtava, niin mä oon sitä lääkettä ottanut aivan taatusti liikaa. Sitä ei saisi ottaa noin paljon. Mutta kun se on tavallaan ollut ainut keino, miten mä saan nukuttua edes sen pari tuntia, niin
sitä on sitten käytetty ihan sen takia vaan. Mutta en mä tiedä, tämmöistä nyt on ollut ja mä ajattelin tästä raportoida videopäiväkirjaa. Niin, mutta joo, ei tässä sen, tää nyt sammuilee koko ajan, mutta siis mä yritän ehkä tänään iltapäivällä päästä töihin jo. Ja tota, jos nyt pääsen, niin pääsen, mutta jos en pääse, niin en pääse. Mutta joo, mä yritän nytten nukkua. Otan ehkä vielä yhden lääkkeen ja sitten yritän nukkua. Yritän nukkua vähän sen, että saisi tätä univelkaa pois ja katsoa sitten, että mitä tehdään, että mennäänkö töihin vai ei, mutta ei siinä sen. Tää nyt on tällaista tällä kertaa. Kyllä tästä noustaa vielä, kyllä tää. Tää on jo loppuvaiheella, sen mä tiedän, niin kun, että just kun se sukka meni jo ja toi ei ole enää niin herkkä toi alue, niin tota, se on hyvä. Että se on merkki siitä, että ollaan jo voiton puolella. Mutta nyt täytyy ennen kaikkea saada tää univelko pois, en mä pystyis vielä tekemään mitään, jos mä töihin menisin nyt. Joo, hei, kokeillaan sitten iltapäivällä, jos pystyis silloin. Täältä tähän.